Teemme moniosaisen haastattelusarjan Spartacore Fighters ry:stä, joka toimii Mäntsälässä. Mitä Spartacore Fighters ry tekee ja mitä mieltä seuran jäsenet ovat seuran toiminnasta? Sen saamme selville, kun haastattelemme muutamaa seuran aktiivista jäsentä. Moi, kuka olet? Moi, mä oon Matti. Mitä harrastat täällä Spartacore Fightersissa? Potkunyrkkeilyä. Mitä tykkäät tästä lajista? Oikein paljon tykkään, vauhdikas laji ja energinen. Mikä siinä on parasta? Päritreeni ja sitten valmentajat on ollut tosi mielekkäitä itselle. Montako kertaa viikossa käyt treeneissä? 1 tai 2. Aiotko tulevaisuudessa myös kilpailla? Mahdollisesti. Onko harrastus tuonut jotain muutoksia arkeesi? Kyllä on jo, että parempaa energiaa ja jaksamista henkisesti, fyysisesti. Suosittelisitko muillekin? Ehdottomasti. Entä teetkö jotain muuta täällä Spartacore Fightersissa? Kyllä joo, välillä vedän jumpat tarvittaessa tuuraan. Kiitos. Kiitoksia.